iltoja ihmiset. Tuli lähdetty pienelle kävelylle, kun ei taas tuo uni oikein taho tulla, niin kello on varmaan lähemmäs 3. Jos kävi semmosen pienen lenkin tässä kävelemässä. Tai no ei nyt lenkki sinällään, mutta lähinnä ottamaan video ihan huvikseni. Silti ihan sen takia, että kun ei tuo uni tullut eikä viitin naapureitakaan häiritä tuolla mökissä huutamalla, että tässä ei nyt mitään kummasta ole tapahtunut, että paino on edelleen laskussa. Nyt kun pienet mässöpäivät tuli piettyä, niin lähti uudelleen laskuun. Ihan jees. En ole enää kovin kaukana tavoitteesta. Lihakset on aika kippeet. On niin paljon tullut nosteltu tässä. Tässä olisi viimeinen tupakka. Ostaisikohan sitä ennen lisseä vai jatkaisikohan sitä olla sähköräykällä vai lopettaisi kokonaan niiden avulla. Niin kuin melkein jo onnistuinkin. Vaan sitten tuli niin vaikeita tilanteita, että enpä onnistunutkaan. Kuorma-auto mennään siellä. Täydet lamput päällä. Tää eipä mitään sen kummasempia täältäpäin, että huomenna tulee luultavasti uusi pelivideo. Olisin ruvennut aloittamaan Call of Duty-sarjaa, että olisin ihan ykkösestä asti pelannut ykkösen ja sitten United Offensive se jatko-osa, sitten kakkonen, sitten pleikkari kakkosella 3. Ja mulla on semmonen, mikä se nyt on, se videokaappauslaite, että saa nauhoitettua myös konsoleilta pelejä. Niin olisin voinut pelata, kun sitä ei ole tehty sitä 3. kuin pelkästään konsoleille. Ja minä tuossa kokeilin aikaisemmin sitä 1. konnella. Mutta tällä softalla, millä minä nyt kuvaan, niin kuin Far Cryta esimerkiksi, niin se ei suostunut tunnistamaan jostain kumman syystä. Se on sen verran vanha peli tietysti, että se ei enää. Tää nyt vielä kokeilla sen kanssa kikkailla, että jos se jotenkin saisi näkymä. Vaan se ei näytä sitä niinku millään tavalla. Sitä peliä, että se kyllä tunnistaa sen, mutta se ei näytä sitä. Ei mitään kuvaa ei tule. Että toinen mikä olisi sitten, olisi kanssa tämä Medal of Honor-sarja. Että ihan 1. asti kaikki, mitä on tullut koneelle sekä konsoleille, niin kaikki järjestyksessä läpi. Mä nyt vielä kokeilen tuon Call of Dutyn saada toimimaan sille, että voitais siitä aloittaa ihan 1. Sitten se jatko-osa 2., 3. Tulluko se 3. jälkeen peräti jo Modern Warfare? 1. ja 2. ja 3. Onhan niitä siinä välissä niitä muitakin. Mut aina 1 Call of Duty-sarja kerrallaan, että mie ite rakastan noita tuommoisia pelejä, mitkä pohjautuu niin kun toiseen maailmansotteen ylipäätään niin kun sotiloihin. Ja niin kuin Call of Duty 1:ssäkin
minusta on tosi hyvin ne lattaussysteemit ja ne, kun niissä ainakin Call of Duty 2, mitä tullaan siinä välissä, ne päiväkirja, niin kuin niissä lattauksissa ne päiväkirjaotokset, niin Call of Duty 2 on otettu ihan oikeasti sotilaiden päiväkirjoista ne tekstit niihin sekä oikeat nimet. Niin se on aikamoinen kunniaosoitus niille ihmisille, jotka on oikeasti ollut siellä sodassa. Että Medal of Honorit on vähän sitten taas semmoista huuhaata, että tiedä onko, ne on vähän semmoset, että se on semmoista räiskettä. En näistä uusimmista tiedä sitten, tai uudemmista, että Allied Assault ja nämä, mitä aikanaan tuli pelattu jopa netissäkin paljon, niin ei niissä ollut. Mutta niissä olisi aineista. Niin kuin me sanoin, että me teen videon kyllä laitteistosta, millä me pellat, kyllä me pystyn pyörittämään ihan uusimpiakin pelejä, mutta kun ei ne kiinnosta minua. Sen takia me pellaan Far Cry 2, koska me pelasin kyllä 3 läpi, mutta ei se oikein ollut minun juttu. Ja samaten tuon. Nelosta aloittelin, pelasin jonkun tunnin, mutta ei se kiinnostus lopahti niin kuin heti. Et ei se ollut yhtään minun juttu. Tuo 2 on jotenkin semmoinen, että siitä me tykkään. Mutta taas 1 sitten on mennyt jo niin vanhaksi, että ei, se on ihan helvetin kuppanen oikeasti. Että mieluummin mennään näillä. Sitten on tarkoitus, nytten tulevalla nousevalla viikolla tullaa pari unboxausvideo. Näette sitten uutta laitteistoa tulle. Ja tullaa myöskin autonlaittovideo. Ja ehkä jopa jonkinnäköistä bändiprojekti suunnittelua siinä samalla. Että kun minä en ole edelleenkään löytänyt minun digikameroilla, minun pitäisi kuvata tuolla menossa, kun aika vittumainen on saada tätä puhelinta niin kuin mihinkään pystyyn, että saisi tällä kuvattua. Tässä olisi jopa niin kuin full HD:nä saisi tällä kuvattu, mutta kun ei saa mihinkään järkevästi, että minun digikamera ei pysty kuin 720. Se välttää ihan hyvästi. Ei ole niin justiinsa. Että jossain vaiheessa kun rahoittuu, niin sitten parempaa laitteesta. Mulla on tuo digikamera ollut jo vuosikauet, että mien tosiaan kun mien löyvän romuja, niin se asta sitä laturia mistä, se ei USBista lattau. Niin kun sille mulle olisi onko se nyt bipoodi vai tripoodi, kolmijalka semmonen, sillä pystyis kuvaamaan ihan niinku. Siellä saattaisi olla tulossa tatuointivideo ehkä jopa, ja jos vaan löydän sen laturi. Jos se tuolla kämpillä se on sen laturi, että ei se joku ehti. Tai ei sen kummosempia. Olo on ollut ihan hyvää nämä viime muutamat päivät tässä. Että mitä enemmän treenaat
sen parempi olo on, että käyt vaalla sen pari kertaa viikossa, niin kyllä se hymyksi muuttuu, että nyt on kuitenkin tosissaan parhaimmilla on painanut vielä viime syksynä 152 kiloa. 152 kiloa. Että mulla oli hirveä semmonen tarve niin kuin joka kerta kun mä kävin kaupassa, niin mä ostin jotain mässyä. Että se yleensä niin kuin joku karkkisäkki ja sipsejä, dipit, kaikki mahdolliset tämmöiset. Ja energiajuomia, joo, ihan jatkuvasti. Ne on kaikki jättänyt kokonaan pois. Ja periaatteessa nyt on tällä ketoosilla menty aika pitkälti. Että nyt on tosi nopeasti mulla paino jumahti, kun mä lopetin kaikkien karkkien ja tämmösten syömisen, niin mulla siinä vaiheessa oli paino noin 5 kuukautta sitten 132 kiloa viiva 138 kiloa, että siinä välillä pomppi. Ja sen jälkeen aloitin tuon enemmän treenaamista, että ja juoksulenkkeelle, mitä en oikeastaan ikinä harrastanut. Niin se lähti siitä niinku tosi nopeasti laskemaan. Ja nyt on niinku 114 kiloa enää jäljellä 132, sanottaa näin. Et siinä olisi niinku ylipainoa vielä 24 kiloa ylipainoa. Tarkoitus olisi päästä sinne 90 kiloon tai sillä niinku plus miinus 5 kiloa. Niille seutuville kuitenkin, niin olisi niinku terveessä painossa. Sen jälkeen ja kuitenkin ihan jatkuvasti nostan painoja tälle, että kyllähän niinku lihasmassaa tulee, lihasmassaan painaa totta kai enemmän kuin rasva. Rasva ja neste on kehosta alkanut poistumaan. Sitä myöten on myöskin nuo sydänongelmat ja tuommoiset selkäkivut, mitä mulla aikaisemmin oli ihan jatkuvasti, niin ne on niin kuin todella paljon vähentynyt tai jopa loppunut kokonaan. Että hyvin harvoin enää tulee kipuja, semmoisia kipuja, mitä oikeasti oli, että joutui kortisonipiikkiin tyyli alaselkkään paukumaan, että pystyi olemaan mitenkäpä. Että sinällä ihan hyvin menee sen kanssa. Ja tosiaan tämä YouTube-projekti on nyt niinku niillä vaiheilla, että video rupeavaa tulemaan. Heti kun vaan niinku saa vähän laitteistoa päivitettyä ja kunnon kamerat ynnä muut. Ja koko ajan opiskelen uusien ohjelmistojen parissa, että mitä mä ruppen käyttämään. Tähän asti niin kuin on sanonut, että mä en leikkaa videoita niin millään tavalla. Että mä työnnän suoraan semmosena kuin ne on. Että sillä lailla. Eikä niinku tuommoista pelivideoa, joka minun mielestä sinä ei niinku oikeastaan mitään, mitä leikata. Et jos sä teet tuommoisen gameplay-videon, niin se on tosiaan niinku suoraan sanottuna niinku elokuva tavallaan, mitä sä niinku katot siinä. Niinku, se on niinku se, niinku minä siinä videolla, kun on se facecam, niin minä olen siinä videolla läsnä. Et se paljolti, jos se olisi vaan video, missä se olisi se peli, että minun ääni vaan kuulus vaikka siinä, niin ei se ole niinku ollenkaan sama asia kuin se, että se minun naama ja minun eleet näkyy siellä nurkassa.
Että ja itse on niinku mie teen nuo videot, niin me laittaan suoraan YouTubeen. Me en ollenkaan niinku edes katon niitä. Mie katon ne vasta YouTubessa, kun ne on jo siellä julkaistuna. Niin sen jälkeen mie katon ne, että miltä se näyttää. Että mie on niinku ohjelmiston saanut säädettyä siihen pisteeseen, että joka pelillähän se pitää säättää erikseen, mutta niinku Far Cryllekin niin ei tarvi kuin suoraan ruveta nauhoittamaan, kun lähtee pelaamaan. Että klikkaat vaan peliin päälle ja siitä lähdet vaan sen jälkeen nauhoitus päälle ja ei kun mennä. Ja ohjelma lopettaa suoraan nauhoittamisen, kun peli sammuu. Sen kummempaa ei ole, että ilmaisohjelmilla mennään. Voin totta kai niin kun laittaa tuonne vaikka seuraava pelivideo, kunhan tulee, niin voin laittaa siihen, että mikä ohjelmisto on kyseessä ja linkit sivuilla, mistä voi ladata. Hyvin yksinkertainen ohjelma, mutta aika paljon säätämistä, että niin kuin ensimmäiset, tai olikohan ensimmäinen, ei vaan ensimmäiset kaksi, tein nuo pelivideot, nuo facecamin videot, niin läppäri omalla webbikameralla, se oli aika paskaa. Ainakin omasta mielestä. Ja nyt on joku varmaan 5 vuotta vanha Logitechin 9-tonninen Pro HD-webbikamera, joka on sehin aika kusinen, että pystyy parempiin resoluutioihin kuin läppärin omaa kamera, mutta ja näyttää huomattavasti paremmalta, mutta ei sekään mikään kummanen ole, että ensi viikon unboxausten jälkeen niin en tiedä sitten, onko seuraava ostoslistalla, niin ostanko kuulokkeet vaiko tai headsetin vai ostanko uuden webkameran. Sitä en vielä tiedä. Ja valaistusta pitää kanssa parantaa jonkun verran tuossa työpöydällä, että vähän parempi kuvanlaatu. Kuten niin on webkamerat on aika tarkkoja siitä, että minkälainen valaistus on. Ja ylipäätään ihan mikä tahansa kamera, niin on tosi tarkka siitä, että minkälainen valaistus on. Ja sen saa tosi paljon saa testaamalla irti, niin kuin tämäkin etukamera puhelimessa. Niin tällä pikkusen niin on hämärä, niin tää vettää tämän kuvan tämmöiseksi ihan niinku rösöiseksi. Mitä vitun väliä. Työ näette minut kuitenkin ja saatte ihan selvän. Ja ei tässä ole mitään. Mut me en jatka tätä tämän enempää, että ei mene turhan pitkäksi tää video. Tällä viikolla nyt ollaan jo maanantain puolella. Vai ollaanko? Eikö se nyt ollut sunnuntai? Niin minun mielestä ainakin. Niin tällä viikolla tulee unboxausvideoita 2 tai jopa 3 kappaletta luvassa. Mutta minä olen nyt mökkini eessä. Kiitos teille tästä ja nähellään ja siunausta.